perunamuusia. Sinne meni! Tappomerkki. Musta mies! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Anteeksi! Musta mies! Eikö sulla mitään töitä tehtävänä? Joo, totta kai. Minä ja mummeli muutetaan Karvinkokojalle sun kämppäänsä. Mitä helvetti? Mä arvasin sen. Ismo, lopeta! Poliisi! Laske se ase! No en. Mulla on velkoja. Stuba, pistä se ase maahan. En ikinä. Tustitte kyytiin. Ettes yhtään häpeä. Kun anna sen pojan mennä. Tyttö, nyt hiljaa. Jos sä luovutat nyt, niin me selvitään tästä kaikki ehjin nahoin. No eihän se nyt mitenkään käy päinsä. 3. Ja sit sä lasket sen aseen rauhallisesti maahan. 1. Hiljaa! 2. Kiinni nyt! No se oli vasta ensimmäinen. Sinne meni!